Haluamme toivottaa tälle hyvää iltaa. Kiva, tulitte paikalle. Kato, yössä ei ole mitään pahaa, siis oikeesti. Mutta niin tota... Jouni, mehän sä vainelemaan ensi kaudella? Antaa lämmiöksi. Hei, oottakaa vielä puoli keikkaa, niin papatia rupee tulee ongista suunnalta ihan varmasti. Ei tarvi ottaa kuin 5-6. No pitäisikö nyt jo? Aloita ihan samalla. Ai joo, tässä on ollut tota aika ja tota tässä niinku... Mut hei, seuraavana kappaleena ei halua peisiin. Tää rahahommia sitten, eli katsotaan ikäviä hommia siinä. Varjo ihmiset ja lapset. Ei jatka kaduillamme.